Hei ja tervetuloa motivaatiovideooni. Nimeni on Chen Huangbaek ja olen 16-vuotias. Olen kotoisin Vietnamista ja asun Ho Chi Minh Cityssä äitini kanssa. Perheeseeni kuuluvat isäni, äitini, isoveljeni ja minä. Viime elokuussa isoveljeni lähti opiskelemaan Tampereen yliopistoon, enkä ole nähnyt häntä sen jälkeen. Lapsena matkustimme paljon eri maihin, kuten Japaniin, Singaporeen ja Malesiaan, mikä herätti kiinnostukseni kulttuureihin ja kieliin. Harrastan monia asioita, kuten jalkapallon pelaamista, shakia, pyytämistä, lukemista ja romaanin kirjoittamista. Tällä hetkellä opettelen myös kokkaamaan. Osaan jo vähän, koska olen usein auttanut itseäni ruoanlaitossa. Lisäksi pidän strategisista peleistä, kuten shakista ja pulemista. Olen opiskelija Namsegon koulussa, jossa olen opiskellut jo 6 vuotta. Olen saanut paljon uusia ystäviä ajan myötä. Ystäväni ovat mahtavia ja avuliaita ja he auttavat minua aina, jos minulla on ongelmia. Vietämme paljon aikaa yhdessä, ei vain koulussa, vaan myös sen ulkopuolella. Tykkään osallistua projekteihin, työtöihin ja koulun toimintaan, koska se auttaa minua oppimaan lisää muista ihmisistä ja itsestäni. Lempiaineetani ovat englanti, fysiikka ja kemia, vaikka ne ovat joskus haastavia, pidän niiden opiskelusta. Minulla oli hyvät arvosanat yläkoulussa ja pyrin aina saamaan parempia tuloksia sekä oppimaan virheistäni. Olen myös hyvin varma englannin taidostani, koska olen lapsesta asti rakastunut kieliä. Tänä vuonna sain 3. sijan shaki-turnauksessa ja ensimmäisen sijan jalkapallo-turnauksessa ystävieni kanssa. Voitin myös muutamia akateemisia palkintoja muutama vuosi sitten. Valitsin Suomen, koska siellä on korkeatasoinen koulutusjärjestelmä ja turvallinen yhteiskunta, jossa opiskelijoita arvostetaan. Pidän myös suomalaisesta luonnosta ja kulttuurista. Erityisesti hyvästä tasapainosta opiskelun ja vapaa-ajan välillä. Uskon, että Suomi on hyvä paikka kasvaa sekä opiskelijana että ihmisenä. Tänä vuonna kävin isäni kanssa katsomassa uuden vuoden ilotulitusta. Se oli mukava hetki, mutta myös vähän surullinen, koska se voi olla viimeinen kerta, kun vietän uutta vuotta perheeni kanssa kotimaassani. Tästä huolimatta olen valmis ottamaan uuden askeleen elämässäni ja aloittamaan opiskelun Suomessa. Unelmani on opiskella Suomessa, tutustua uuteen kulttuuriin ja oppia lisää. Haluan jatkaa opintojani lukion jälkeen ja suorittaa maisterin tutkinnon, jotta voin saada hyvän työn, vakaan elämän ja auttaa muita. Elän istu helposti ja kun minulla on selkeä tavoite, teen parhaani saavuttaakseni sen. Tämä mahdollisuus antaisi minulle tilaisuuden keskittyä oppimiseen, kehittymiseen ja muiden auttamiseen sekä näyttää, miksi minut kannattaa valita. Sinä kaikki, kiitos, että katsoitte ja tutustuitte vähän minuun. En malta odottaa matkaa Suomeen ja mahdollisuutta olla osa suomalaista yhteiskuntaa. Moi moi!